Otetaan video, sit katsotaan. Shotti Santala Fest. Yes sir. Nää vois olla vaikka aakkosjärjestyksessä. Täis pikkasen helpompaa. Mitkä fiilikset? Erittäin vittu hyvät fiilikset. Tulee mahtava ilta ja hyvää musiikkia ja tietysti erinomaisesti seuraa. Puumusta. Oi jumalauta. Matias, älä laita tällaista heti aamupäivästä. Moro Matias. Onks kuullut satiaisvitsi? On valitettavasti kun... Paljon menevät. Se on vähän niinku... Päällimmäisen Red Bullit. Ja... ei kai tässä väliin muuta. Olta saa mennä joukkueeseen! Katsotaan kohta se. Niin melataan tuohon pystyyn. Ekana tulee mölkky, dartsi ja viesti. Niin aloitetaan niistä. Noniin, Rettan perre. Mä sanoin, että teen niin kuitenkaan! Mut lähellä Kaikki mä laitan syöttöön. Ei mitään! Reitti oli tän riippukeinun tästä. Ja lähtee N-Y-T:n nyt. Haluatko sulla? No. Ei me kauan enää. Ei me kuulemma kauan, ollaan näin. Yes. Siis onkin lähellä. Ei! Oliko lähellä? Mikä sulla on tänään päällä? Tuon päällä? Sä näyttää, jos sä näyttää Takki. Ja sitten missä on niin kun, jos sä soitat jotain instrumenttia, niin sit sulla on ne vähän niinku sanotukset siinä niin kun... Nuotit? Ja sitten... Moi. Tuota. Oliko se niinku alalta ylös? Yes. Hei! Yes. Hei! Vittu kun kovaa. Äärettömän hyvä. Cheers. Cheers. Millä fiiliksillä? Hyvillä fiiliksillä ollaan täällä. Lonkero maistuu erittäin hyvältä. Ootko voittamassa? Me ollaan voittamassa koko tää kisa. Emme tuntu häviämään. Se menee samaan, no. Mitkä on tunnelmat? Hyvät. Tosi hyvät. Kiitos. Mä pystyn shakkaamaan. Aina mitä pystyn shakkaamaan. Ei se hyvä. Tässä on Asun esittelyvideo. Justine! Käy ympäri. Tepärähdys. Traditiohattuja. Mikä ihan... Nyt se menee sinne. Ja sitten tonne tälle reunaan se tästä näin. Joo. Eli ihan vakavasti vaan tänne alas. Noin. Sitten varmaan täältä. Taas vaihto. Halo. Mitkä on fiilikset? Joo, näin. Tälleen. Eetu, säkin. Muema kuva.
Mekin voidaan. Mikä se on sen 4 metrin muisti? Et ois voinut kantaa mut tälleen, niin kuin se aina kantaa, mut kun mä sammun, niin se ottaa mut tälleen. Sitten se katsoo, että ois voitu mennä. Mä en saa mun korvista väkisin tunnettua. Mutta vähän nyt toi. N-Y-T, nyt N-Y-T, nyt N. Tyyppi kai vaan silmään. Mä vaan Sitten nopea käännös. Ja sitten alusta aina. Se jarru päällä. Hyvä. Sit, hitaas. Noin. Hyvä. Väijät. Sit vitun nopea hyöllä. Ei, sitten menee näytä sulle pari. Ei vittu, teillä tulee toi kärjiksen kulma sit seuraavana. Kääris! Kääris! Onko eka kerta, kun Jani saa vittu reikää? Ei vittu, ei oo mahdollista. Ja siihen! Kääris! Laita se sinne! Ihan hitaasti. Paras aika heittää. Vittu kun hiljeni! Vittu kun hiljeni! Mikset siinä? Joo. Fuck you. Fuck you, joo. Toiseen suuntaan. What's up, baby girl? Okei, tässä pelissä tulee kirjainkasa tohon. Sitten siinä pitää saada valtio muodostettua niistä kirjaimista. Ja sit laitatte ne oikein sen järkkään siihen, sit aika pysähtyy. Se ei riitä, että huutaa sen ääneen vaan. Kiitos. Tässä ei kukaan otas. Se oli nopea piste. Otas tikku. Tehkää joku niinku videolle syvä. Toi oli mennyt kyllä ihan vituiksi. Jaakko töissä. Jaakko ajaa parran vaan ja viikset. Innovaatio. Kun on kuuma käsi, lonkero jäähtyy. Cup holder ei jäähdy. Eikö vaan 1 numero kerrallaan? Joo. Joo. Se oli vaan mä heitin vaan ilmoille. Kiitos, oliko iso satsi? Ainoa oikein. Tuleeks Niko? Mä laitan sen viestin tänään. Mä heräsin ilman herätystä. Santelupöst, hyvä flow, juomaa riittävästi, kaikki hyvin. How Gucci. Harva tietää, mutta Jaakko on keksinyt Back in the Day -satula ihan vaan sen takia, että se voi haistella niitä. 3 vaihtoehtoa. Joko sä oot Jani Käräinmies, joko sä oot Eetu Simola, tai sä oot Jesper Pali. Kaikilla on omat heikkoutensa, mutta please, älä laita sun sukunimeä Käräinmies. Taivakanni! Osa oli semmonen leikkuri. Hei Jani, mitä sä riahut siellä? Miksi sä rikoit se? Jesper Palin, tänne nyt sieltä. Se suinkaan Ei mitään. Joo. Mitä se halja? Varsinkin se naisia. Kai sulla on nappia painaa. Joo. Äkä hake kameran, niin... Äkä hake. Ei ole oikeesti iloinen, että sä pystyt laittamaan Voi juhlit tälleen sen jälkeen. Tätä menikin noin hyvin. Mitä helvettiä? 160 pistettä. Mitä helvettiä? Päivän paras. Ammattilainen kyllä. Suomalaista käsityötä.
Karis, paina joku nasepa tuolla. En vitussa paina, täällä on liikaa näkeviä silmiä. Niin. Me häivytään. Terve. Joko on nälkä? Vähän alkaa olla. Kananhommassa menee vähän kautta kasvissa. En mä kato lähen. Mä lähen 5. Mä ennen sitä kerkeä. Saa totta. Mut tossa on totta. Vanhukset on kerääntynyt. Vanha hioja sieltä tulee videokameran kanssa. No itse asiassa Me ollaan vanhoja. Alkaa vanha vielä. Sanokset mulla vanha? en mä tuskin pysy enää kölkki kädessä. Tulee äkkiä selkeä. Ei juuri pysty. Vanhukset niinku mitä. Mä oltiin kuukauden. Niin tuot tulee kuvausryhmä. Pääasiantuntijat ovat saapuneet. No niin. Eli lähdetään ensimmäisestä. Se alkaa jo. Mikä on AUX Piuhan standardi milli? Uuden lapun. Se on se tu. Ei vitussa ole, se on se, mikä pitää olla tuolla puussa. Tää on ihan vitu hyvä. Cheers. Tänne viimeiselle sijalle on päätynyt 11 pisteellä Fantastic Six and a Half. Ja tämän kerran voittaja, tai tämän vuoden voittaja on Red Torpedo! Undisputed! Vittu, come on! Never lose! Never fucking lose! Torpedo! Vittu, jättää täällä! Come on! 16 pistettä Vittu, se on muuten. on. Se on varmaan. Kontulan punainen. Jäljellä kaksi joukkuetta, 17 ja 18 pistettä. Täältä löytyy Red Torpedo ja Jaakon Munasyndit. Ja voittaja tietokautta Musavisassa vuosimallia 2025 on Jaakon Munasyndit! Se oli se Mikael Forssell! Kilistää vielä, mutta on jälleen. Jos te olette ikinä röyhtässä, niin sanokaa voi ei. Voi ei. Kiitos. Mä oon Casimir Ekman ja jos te ette huomannut, niin mä täällä aloitin soittamaan. Ja mä soitan täällä erilaisia juttuja.
Esitellään vaan vähän. Mikä on fiilis? Fiiliks tosi hyvät. Missä teltta on? Onko se esitellä? Me nukutaan itse asiassa autossa. Welcome to my cribs. I'm MTV's #1 producer. I'll show you. Here's where all the magic happens. Double protection. My mom always told me use protection. So that's how it goes. Alright. So in my house I have a couple of built on the floor. 2 different sleeping bags for 8 people. You know how it goes. It's a Miami way, only in Hango, 305. Call me, baby. Okay. No XP. No Eli heti kun nämä mun tribuuttibändi-ystävät ovat valmiita, niin me aloitetaan. No, it's probably fine, I guess. No niin, eiköhän vedetä. Light up the crowd by being precious. You gotta keep on loving out loud. Be carefree like the love that you made and let it reach us. You gotta keep on loving. Yeah, you gotta keep on loving out loud. Tiedätkö mitä tehdään? Mä kerron vielä teille. Embrace the love, embrace the love, embrace the love in you. Embrace the love, embrace the love, embrace the love in you. Can't you see that you light up the crowd by being precious? You gotta keep on loving out loud. Be carefree like the love that you made and let it reach us. You gotta keep on loving. Yeah, you gotta keep on loving out loud. Go find the thing that makes one thing to life until everything's fine, at least for a while. Why does it feel like I know that you haven't enough and you just wanna hide? Be so please don't go. Take me to your world. It has to be something better than the fate of you. It doesn't want to go.
sitten mä mietin tuossa seuraava biisin aikana. Et voi olla, että ei natsaa tänään, bro. Okei. Face off. Mulla on yksi. Mä nimittäin haluaisin tietää. Santala Fest! Raakola vastaan Paliin! Let's fucking go. Seuraava biisi on meidän rock'n'rollein biisi, mitä meillä on. Se menee näin. Mieluiten mä olisin nähnyt just teidät siinä edessä. Tää on vähän niinku tietyn näköinen dream come true. Tai ehkä niinku expectations are met. Mun ystävät teidät. Joo. Markon, Johnin ja Mikon kanssa on HC metallibändi. Kuva ja numero. Ei numero se kakkonen. Kuva, semmonen, että koliko heitto. Petti on puunti per nokka. Kolikos on 2 puoli. Numero ja kuvan puoli. Ja jomma kummas huutaa, kun koliko on ilmassa. Nikoe. Pelataanko? Onko varmaan palaa? Sä huudat, sä heität. Ei, sä huudat. Sit mä heitän samaan aikaan, okei. Ei, Valtu heitä. Ei, kun sä heität. JJ ei valtu, JJ heitä. JJ, mä päätän, että JJ heitä. JJ heität. Ei, numero, kun siinä on... Valtu on vaan. Numero on se, missä lukee numero ja kuva on toinen. Joo. Noniin. Kuka sä huusit? No mä huudasin, kun se on ilmassa. Noniin. Kuka huutaa? Mä huudasin. Eetu huutaa. Nyt! Ja oliko tosiaan... Numero! Taskuviiva. Kuva tuli! Puntti! Kuva! Tuttu biisi. Sold and your money don't fall. Joka vuosi on
onneksi kutsu käynyt. Olen estynyt ja pääsin paikalle. Tänä vuonna pääsin. Ja on ilo ja kunnia olla täällä. Moro! The Wood Brothers. Vain kaukaisesi eikä kukaan muu. Vaan katsoin joskus sen muukalaisen. Onni uusi, kohtalaisen toteutuu. Ja sä Vittu, 2 sekuntia. Juostin pitkin laidun metsätiivään. If you all got together, they say you love me too. I may not have a lot together, what I got I'll give to you. But I don't care too much for money, 'cause money can't buy me love, can't buy me love. Everybody so can't buy me love. Oh no, don't say don't need no diamond ring, and I'll be satisfied. Tell me that you want the kind of things. Perinteinen Santelofest haastattelu. No niin, nyt on vähän aikaisemmassa vaiheessa siltaa. Pikkasen. Mitä saadaan ottaa tänään? Mitä? Mitä saadaan ottaa tänään illan keikalta? Sanotaan, että on ollut tämmöstä avantgarde-kamaa. Meillä on ollut Casimir Ekmanin show, jossa kuultiin synäsoundia ja vähän fonia. Sitten meillä on ollut tanssiesitys. Tää on kaikki tämmöstä niinku hyvin tällaista meininkiä, mikä kannustaa siihen, että sen sijaan, että kannattaa rakentaa tietynlaisia odotuksia, niin rakentaa sitä fiilistä, että sulla ei odotuksia ollenkaan. Yes. Ja P-pojat on sitten, kun sä oot altis, niinku uusi newborn baby, sä oot niinku vastasyntynyt vauva. Maailma on avoin, sieltä tulee P-pojat on niinku todellisuuden nyrkki. Ja me vedetään semmoista komppia, sieltä tulee semmoista meininkiä, että sit se on niinku kanttuva sen jälkeen. Meininki on hyvä. Alright. Ja kohta kello on nyt 22.11, niin tossa varmaan 11 maassa vedetään. Ja sit rock and roll. Turha se on tässä leijuu ja lesoa, vaan sit kyllä te näette sen sit. Yes. Näette sen. I told you. Vaan Santelofesteillä. Ei missään muuta. Ja luoja tietää milloin P-päät esiintyy seuraavaksi vai esiintyykö se enää ikinä. Jep. Niin. Näihin kuvia tunnelmiin. Juu. I said maybe I don't really wanna know how your garden grows, 'cause I just wanna fly. And lately, did you ever feel the pain of the morning rain as it soaks you to the bone? Maybe I just wanna fly, I wanna live, I don't wanna die. Baby, I just wanna breathe. Baby, I just don't believe. I think you're the same as me. We see things they'll never see. You and I can live forever. You and I can live forever.
Kiss me once, kiss me twice. Baby, kiss me down. I gotta love you, kiss me. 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 Kiitos. Kiitoksia! Kiitos kaikille. Siinä on meidän setti. Okei, mä en tiedä onko jengi kuullut. It's kind of a big thing, mutta meillä on semmonen bändi. Napalm raining down from the moon, bouncing titties in a blood monsoon. The Cobra Club nights never end too soon, 'cause we call all the shots in the Viper room. Snakes City. I ain't got no more. For a drink, it's the gasoline saloon. Now it's a real pressure cooker with the cannibal hookers, the drug dealing crooks are selling black boogie sugar. Now there's gonna be a riot. Snake demons are united. The chanting die really quiet. No, there ain't nothing quite like it. Snakes on the loose. You got no chance against the father you. On the Mistä pitäisi taituri? Mä en saa tulla biisiä 2 vuoteen. Et sä voi vaan repii biisejä täällä, nyt vaan vedetään. My brother, my brother, I'm near. You want a beer? Do not fear. My brother. Mitkä sun kaikki yhteistyötekijät ja sponsorit sillä? Red Bull ja Fat Lizard. Red Bull, Fat Lizard, come on! One of the best to ever do it. Marko Mello, Marko Mello, Marko vanhemmat, come on, massiivinen käsi. What the fuck is up, Dennis? Ja Matias! Ja Matias! Joksi alkaa. Nyt se alkaa. Nyt alkaa.
Ei tulota pyörimään missään nimessä. Ei. Pyöriikö se? Kun säädetään. Okei. Niin tässä nyt eturivissä ensinnäkin P-poikien yksi luista kynäristi. Miten sä sanoisit? Kynäristi. Sakari Palas! Täällä mun takana löytyy sitten matalissa äänissä Väinö Päänö Palli! Sitten rummuissa on aivan uusi kasvo. Tänä vuonna V-poikia rytmittää Santtu Salminen! Ja en tiedä kaipaako katso enää esittelijä, se on ollut niin monta kertaa lavalla tänään, mutta Casimir Ekman koskettimet!
Ja... Vähän Marko. Marko! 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 Mello! Mello! Matias! Paita pois! Paita pois! Okei. Lähdetään vähän testata. Ja nyt mä vetää uusi biisi. Niinku joka vuosi yksi uusi biisi. Tää kertoo sellaisesta pinnallisesta. Jos Marko neuvottelee mies on substanssi, niin tää biisi kertoo sellaisesta tyypistä, jolla ei ole mitään substanssia. Sellaisesta pintapuolisesta stadijävästä, joka menee silleen, hengaa niissä piireissä ja se ei tiedä mihin se on menossa. Tulikohta luokin laulu, sylissäsi pakokaulu, sadonneita, pakotteita, maskaroita, levinneitä. Ja jälkeen huomiseen halus luo. Mutta en kuole koskaan. Kuka maailman merkkini lain, sitä vielä nalastoin. Livy seuraa heitä huolen pois. Me ollaan glamour boy. Kuka mulla pienen Chelsea soi. Sitä vielä nalastoin. Tanssi sun murhe boy. Me ollaan glamour boy. Glamour boy. Sanomat tytöt rentuin aina lankee. Makeleihin pitkätukkaisiin. Jotka soittaa fonia ja juovat liikaa kaljaa. Hengäytyspäiseessä seurassa. Kaikki miettii! Aamulla tytöt kuiskas korvan, että Suoma päivän tiellä. Vastaan saatan suurellaan, mutta kukaan vastaa siellä. Tytöt pikkukaupungilla ovat aina niiden siellä. Kaisa, kaikki tietää sen, eikä kiellä. Kaisa, koita neunotaan. Koita unohtaa, Kaisa, koita neunotaan. Kaisa, koita neunotaan. Kaisa, koita neunotaan. Hei! Ystävät niistä tekissä kysyin. Mitä kuului Suomen kaupunkiin? Mikko pyyhkimään tuu auttaa, täällä tapahtuu taas jotain. Kaikki mun soundit on tällaiset. Täällä voisi ottaa Megadethia.
Mikä yllättävä käänne. Oho. Meillä olikin yksi vielä. Vittu mikä keikka. Kaikkien aikeen Santala Fest 2025. Täällä on koettu ensimmäinen vesisade Santala Festin aikana. Ekan kerran on lentänyt rintaliivit lavalle. Varmaan käteistäkin on lentänyt eka kertaa lavalle. Joo. Ja varmaan yleisen ennätyskin tänä vuonna. Olisikohan se semmonen biisi, mikä menee näin. Y ja K ja Y, K, K, ne. Istuin hämärässä, saapui hetki ja olkona kesäyö. Katoi kasvoille kyyneleitä ja ulkona kesäyö. Katoi kasvoille kyyneleitä. Istun hämärässä, odotan vieläkin hetken, joka ei lopu koskaan. Saapuisi hiljaisuus, kertoisi minulle, kuinka kaikki lopulta katoaa. Satoi kasvoille. Kiitos. B-pojat! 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 Postataanko video? En mä saa poskipusu. Okei. Enempää et saa. Tärkein duuni. Misterhän vielä sen. On 2 lempparia. Vittu. I need the one to let you know, and you know, set me free, free. We're beautiful like diamonds in the sky.
Mun jälkeeni ei jää kai mitään kestävää, pois kaikki häviää. Mä jakarin se vain kuulee, ei kestä huomiseen. Paistii mun maku, aistii no beef. Ice cream kuin ice cream. Ota kaikki mitä löytyy mainoskyltissä. Se sulle oma. Voidaan säijä tulla, jos sun palot sultakin. Se meinaa poistaa. Tarpeeksi mä harpakempaa. Sun flyers kysy mitä teet työkseni ja paljon mulla on velkaa. Mä en voi valehdella, mun on pakko suoraan kertoa. Kun sä kirjoitat kerron niille kuinka mä oon, niin kutsu mä koiraseen. Takin ajas kyttää ajan, ja sun mutsis verta painaa. Yeah, you want them to make you smile, calling my names in you ain't home. I dream a little dream of you, to be with you, stone by stone. You ain't home. Rumpuissa Sakari Pirkkalainen! Sitten on meidän kameraman Matias Nevoperä! Okei, mennään tyhmäksi, mennään liian tyhmäksi, let's go! Mennään tyhmäksi! Ei tarvitse mennä tuttumaan itkeäkseen itsensä unelmiin. Ja elämä on päivästä päivään vieraiden sinulle. Päivästä päivään levoton kuulimon tekee Vaan vittuu se palo! Aika kova valo! Siis tossa tuli jotain nuorisoa, jotka alkoi aukoa Tomille päätä. Jotain, että vittu hakkaa mut, vittu mitä tuli vittu 60 ja 50 Fabu alkaa mulle vittu jotain. Ja sit mä oon silleen, että painukaa helvettiin täältä. Jos Tomi tappelee mitenkään. Just mä zoomasin sun nenä noihin nostrils. Look at that. Okei. Se on tulossa! Pitää poistua. Apple Music vai Spotify, molemmat. Ulkomaalaiset vai kotimaiset, molemmat. Bemarit vai mersut, molemmat. Demarit vai persut, Rahan poista huolet, poista ikreni.
meni. MP5 viivessä oltiin ne voiman rippeni. Nyt kun tää peli, jos selkeä pitää toista itteeni. Mun TV ajas, jos on kuten oil. Me tehdään koko ajan, se meidän Hei, hei, hei! Kuinka hiitin ylös sen. Älä laita vaan toisaalta eteenpäin. Elämänsä tila mun nauma. Siinä sängyllainen nauma. Santala Fest, never back down, never. Mikä olo? Liivi. Itse asiassa aika hyvä. Not so easy. Mulkaan. Mä en oo ikinä ollut moottoriksen täällä. Huomenta. Huomenta. Onks mitään terveisiä? Ei kai. Hyvä. Missä sun paita? Se on vähän likainen. Likainen? Se kävi jotain. Mä lähden nyt yksityiskohtiin siitä, mutta eikä se joskus selviä. No. Check. Kiitos. Mä en tiedä paljon me tilattiin. Jänne! Ja noita laatikoita on siis 2. Siitäkin kävi ilmi, että joku toinen tyyppi on ladannut. Eikö jengi syönyt se työllä vai? Huomenna mehu. Nikolain Dirty Money. Joo. Vitsi pitää avaa. Tossa. Tervetuloa Santala Fest After Movieihin. Nyt ollaan sunnuntaina. Pahimmasta on selvitty. Älkää käyttäkö huumeita, lapset. Me josta korjataan asia. Mr. Hamlet, meillä on interview. Noniin, let's go. Erittäin kiitollinen, että olen päässyt taas sinun keikallesi. Miten meni sinun mielestäsi tämä viikonloppu tai päivä? Ihan helvetin hyvin. Oli makea nähdä, että niin paljon kansalaisia oli päässyt mestoille. Juhlittiin pitkään. Pelkkää lovea, pelkkää lovea. Näin se menee. Takas yläkerta. Kannattaa kävellä näin pitkälle. Kiitos. Hyvä. Yeah. Alright, yritys numero 2. Eka kertaa meni päin. Niin, elikkä joku valo sulla oli kyllä päällä tossa. Oli, mut vittu ei ollut päässä. Ei ollut valot päällä. Niin, eli tosiaan eka versio oli niin brutaali ja poliittisesti epäkorrekti. Niin joudutaan vetää nyt uudestaan. Tällä kertaa ei näytetä kulleen, että pysyy ihan tämmösenä niinku No, se vahingoissa lipsatti tossa. Eli missä me ollaan? Mitä me ollaan? Mikä fiilis? Saunaporukka. Vittu hyvä fiilis. Sauna tässä koko ajan lämpiä lisää. Alkaa pulattaa. Päivä 2 lähtee käyntiin. Päivä 2. Bisset on tulilla. Hyvä fiilis. Ei oo darraa tietenkään. Vittu, ja mikä se on? Ei no ikin kuulkaa. Ei, no heikot. Just näin. Ei saunaa tuu heikot. Ja sitten me tehdään semmonen aloite, että jos saatais Santala Fest
viikon pituiseksi hommaksi. Joo. Eikä siihen tähdätä. Santala Week. Kyllä. Se on niinku ehto. Santala Week, just näin. Experience Santala. Todellakin. Hei, aamukaljat siinä. Fuck yeah. Ne kuuluu asiaan. Let's get it. Take it easy. Shout out Cobra Life. Cobra Life for life. Shout out Sandy McCliff, ei oo täällä, mut henges mukana. Let's go. Siellä on vatan. Make Pepe. Haluatko Fiona hotdog-sämpylöitä himaa? Syöksä nää 20 hodaria? Miksi et voisi ottaa ne sämpylät? Panna noki. Sä voit harjoitella semmosen hodarisyöntikilpailuun. Oisko ensi olympia? Ui vittu, mitä ottaa syöntikilpailu? Jee, vielä sponssi Jesper vittu. Naki. Koko nakki. Huomenta. Täällä on rap. Eipä sitä väkeä. Lonto oli kiva paikka, minä olen sen takia.